ihan, et sä nyt mene. Puolustakaa yleisö mua, mä olen lentäjä, mä en nypi määrityjä. No, onne päivä. Kyllä se on niin. Iso poika, lentäjä kaikki. Kiitos, aplodit. Niin, kyllä. Kyllä se nyt on semmoinen juttu, että et saa näkään minnekään tarvitaan katkaisemaan nyt pojat. Pojat vähän rauhaa siinä. Tarvitaanko me nyt oikeesti YK-joukkojen välillä? Ei nypitä! Armilaiset huutakaa, ei nypitä! Me tiskataan ja kannetaan astioita! Kyllä nämä pojat tarvitsevat YK-joukot tähän hommaan, että rauha tulisi. Ei, mitä sinä sinä tulet sättämään? Älä nyt viitti! Mene muualle siitä! Mene pois! Keltainen kortti! Mikä keltainen kortti? Ei, minä en ota keltaista kortti! Minä ei, en nyppi mäntyjä, se on kaksi keltaista korttia, oho! Hei! Nyt on liian tyly meininki ja pois selvä, mihin no, mä nyt sit lähden mäntyjä nyppimään. Tulkaa pojat auttaa siellä, täällä on malmilaisia, mä tiedän. Teiskolaiset voi tulla kans apuun. Ja pitää varmaan näyttää Samille, kuin niitä mäntyjä nypitään. Tarvitsimme tähänkin. Saat entinen tanssia. Onko tää nyt sit hienoa saada nyppiä mäntyjä? No niin, ei vaiskaan. Täällä nyt pitää mäntyjä ja hyvä yleisö. Tämä on meidän ykkösosion päätös. Riika Vilkuta, oleks mä oikeessa? Juu, kyllä. Ykkösosion päätös ja tästä aloitetaan sitten männyn nyppiminen ja näin lähti mänty ylös. Ja sitten seuraava. Mä en tiedä, pitääkö meidän jämillä perustaa talkoot ja yhdistys sen mäntyjen nyppimistalkoot. Niin pidetään täällä, lentäjät tekee sitä ihan oikeesti ja kyllä mäkin sitten, kun mä tänne lopulta löydän, silleen ihan varmasti. Ja. Eli ja täytyy saada semmonen asia tässä, että jos joku haluaa mäntyjä kotiinsa, ei tarvitse ostaa.